miesten kilpailun viimeinen luistelija Oleg Tatarovon, myös Aleksei Mishinin valmennettavia. 11 vuotta vanhempi kuin äsken nähty Jevgeni Plyushenko, kokenut luistelija siis, ei ole onnistunut nousemaan aivan maailman eikä Euroopan huipulle, parhaimmillaan EM-kisoissa 6. Luistelee täällä kuitenkin nyt tämän kisan voitosta, lyhytohjelman jälkeen 3. Jos hän tämän vapaa-ohjelman voittaa, käy niin, että hän voittaa myös Finlandia Trophy-kilpailun. Ja alku on ainakin kaunis kolmoisaksel tulppiyhdistelmä, tosi tasapainoinen. Ja korkealle nousi tuo aksel. Aivan. Ryhtiä ainakin nyt tämän minuutin vapaa-ohjelmaosuuden perusteella. Katsellaan rauhassa loppuun asti ja tehdään suurempia johtopäätöksiä vasta sitten. Puhuit Dimitrenkon kohdalla tuosta liuusta ja vauhdista, niin jotenkin Tatarovista ainakin minun silmääni taas välittyy sellainen, että aika helponoloisesti hän jäällä liikkuu ja liukuu. Kyllä, siis veit sanat suusta, niin itse asiassa juuri tuota ajattelin ja huomaan, että asiantuntija istuu vieressä. Niin tässä on nyt juuri semmoista liukua, helppoutta, vauhtia, kypsää miestaitoluistelua. Olisin oikein iloinen, jos tämä olisi Tatarovin kilpailu. Siinä joutui kuitenkin ritissä helpottamaan. Vaikka säännöt tuon kieltävät, niin minusta tuo oli hyvä ja en vähentäisi yhtään mitään siitä. Se sopi musiikkiin ja tähän ohjelmaan. Erittäin tyylikäs piruetti. Niitä ei miesten puolella niin usein nähdä, kun keskitytään vain vaikeisiin hyppyihin. Hieman haparoi tätä Aron tuossa kolmoissalkkosarjassaan, mutta vieläkin annan anteeksi. Niin kuin sanoit, häneltä puuttuu arvokisa. Menestystä, mutta hän on aina ollut siinä rajalla mukana joukkueessa tai ulkona joukkueesta, siksi soisi hänelle kyllä onnistumisen. Hyvä, näin on nähty miesten kilpailun viimeinen suoritus. Kilpailuthan jatkuvat täällä jäätanssilla ja naisten vapaa-ohjelmalla. Niistä hetken kuluttua lisää. Tähän on kuitenkin miesten kilpailu hyvä päättää. Tyylikäs
suoritus, tyylikäs luistelija, 25-vuotias Oletta Taurov. Ja kyllä tässä nyt niin käy, että suurimpana voittajana miesten kilpailusta poistuu valmentaja Aleksei Mishin, sillä sijat 1, 2 ja 3 ovat kyllä menossa Mishinin luistelijoille. Kyllä, sillä kyllä. Ei voi yhtään mitään. Tässä Taurovin ohjelmassa olisi juuri sitä harmoniaa ja liukua ja hallittua kaarta. Tuossa tuo aloitusyhdistelmä, josta tuomarit pitävät. Ja Minna Bäcklund, joka on naisten sarjassa oma tuomarimme, hän nimenomaan juuri näistä ominaisuuksista mainitsi, kun häneltä tiedustelin näitä arvostelun tärkeysjärjestyksiä ja osa-alueita. Ainut asia, minkä tästä miesten kilpailusta jää puuttumaan ja mitä jää kaipaamaan, on tietysti se, että suomalaisluistelija ei ollut mukana. Markus Leminen, edustusluistelijamme, joka harjoittelee Kanadassa, valmistautuu ja viimeistelee kuntoaan 2 viikon päästä luisteltavaan Wienin kansainväliseen kilpailuun, jossa hänen pitäisi antaa olympianäytöt, ja tuo on tietysti ihan ymmärrettävä syy. Tässä Taurovin pisteet teknisistä ansioista ja seuraavaksi esittämisestä ja hetken kuluttua perään lopputilanne. Kyllä tässä Jagudin koville joutuu. Aina 5-8 Tatauroville annetaan. Hyvä suoritus ja hyvät pisteet. Tässä miesten kilpailun kunniataulukko, lopputulokset. Ja niin vain kävi, että tuo Taurovin hyvä luistelu ei kärkipaikkaan täällä riittänyt. Jagudin voitti Finlandia Trophy-kilpailun vuonna 1997. Tatarov toinen, Pliushenko kolmas, eli Aleksei Mishinin valmennettaville kaikki mitallisijat. Ukrainan Euroopan mestari Dmitri Dmitrenko tänään neljäs.